Kysymyksiä voi esittää tosiaan chatin kautta noissa esitysten aikana, että tilaisuuden loppuun on varattu sitten aikaa tuolle keskustelulle. Siellä voidaan sitten vielä käydä kysymyksiä läpi, mitä ei ehitä sitten muuten käydä. Mutta joo, nyt mä annan sitten puheenvuoron Anni Korhoselle, joka on tuolta Puukarin pysäkiltä. Olepas hyvä, Anni. Kiitos paljon. Ja tervetuloa minunkin puolesta kaikki tänne kuulolle. Olemme tosi tärkeän asian äärellä, kun puhutaan meidän Suomen luomukerualueista ja just monimuotoisuuden lisäämistä metsissä. Ja me kohderyhmänä varmaan niin kuin ESEATissa ollaan juuri niitä myös tekijöitä, joilla on hyvä mahdollisuus vaikuttaa tähän monimuotoisuuden lisäämiseen ja käyttää hyväksi sitä metsää muunakin kuin pelkästään esimerkiksi keruualueena, että koska olemme matkailijoiden kanssa toiminnassa, niin voimme myös sillä metsällä tuoda kyllä paljon muutakin lisäarvoa kuin se, että tavallaan se metsä on vaan se keruuta varten. Tai ihan sitten metsätaloutta varten. Sen verran sanoin tässä alkusanoissa siitä, että miksi itselle tämä aihe on tosi tärkeä, että aina pitänyt itse näitä luomukerualueita yllä, eli se käytännössä on niin kuin mulla on luomupellot ja sitten mulla on tämmöistä alhaista jalostamista, eli luomuruisleivän leimontaa, niin minullahan kaikki tämä luomukerualueen alhaisen jalostamisen toiminta ja sitten nämä luomupellot, niin tarkastetaan yhtä aikaa. Et se on mulle sillä tavalla ollut kätevää myös, että se kaikki tulee samassa tarkastuksessa, että ei ole erikseen tietenkään niin kuin laitettu niitä tarkastuksia. Ja miksi minulla nimenomaan on halunnut pitää ne luomukerualueensa mukana, niin mulle se on ollut aina arvo, että jos käytän yrttejä sieltä metsästä, jotka on minun niissä luomukerualueissa kerätty, niin jos haluan jalostaa niitä eteenpäin, niin saan siihen tosiaan sitten sen Euroopan unionin luomumerkkilipun. Mutta niin kuin tänään tulee seuraavissakin puheenvuoroissa tosi hyvin esiin se, että meidän pitäisi nyt nähdä nämä luomukerualueet myös muunlaisena hyötykäyttönä, että me ollaan ehkä tässä nyt näiden vuosien aikana vaan kapeasti nähty nämä luomukerualueet, että niistä nimenomaan otetaan se raaka-aine vaan ja sitä käytetään hyödyksi. Ja mikä minua huolestuttaa tällä hetkellä meidän tilanteessa ja Suomessa, että tosi moni tämmöinen pitkän linjan yrittäjä, joka on nimenomaan pitänyt sitä luomukerualuetta siinä arvona, että se heidän raaka-aine kerätään sieltä luomukerualueelta, niin he ei ole saanut sitä tavallaan sitä arvoketjua sitten sinne lopputuotteeseen saakka. Eli sitten tavallaan se himmenee sitten siihen tuotteeseen saakka sitten se, että voit laittaa siihen sen luomumerkin. Ja nimenomaan ne toimijat, jotka ovat pyrkineet lähtemään niillä elintarviketuotteillaan ulkomaiden markkinoille, niin heille se on ollut iso arvo, mutta se on nyt tänä päivänä vähän sitten rapissut tavallaan, että ja ollaan koettu, monet toimijat on kokeneet sen sitten tosi haasteellisesti ja hankalaksi myös sen tämän hallinnoimispuolen ja kirjanpidollisen puolen siitä raaka-aineen keräämisestä. Mutta mä toivon, että me saatais esimerkiksi tämmöisten tilaisuuksien kautta enemmän sitä tietoisuutta ja enemmän sitä ymmärrystä, että mitä se luomukerualue tarkoittaa ja miten tosiaan voitaisiin laajemmin nähdä vielä nämä luomukerualueet, että sitä minä toivon paljon ja mä uskon, että tälläkin
ketä meitä tässäkin tilaisuudessa on, niin saadaan varmaan hyvää keskustelua aikaan siitä, että mitä ne olisi ne ihan konkreettiset asiat, miten me voitaisiin niin kuin tätä luomukeruualueen tota, kasvattamista, että miten me voitaisiin edistää sitä ja miten me koetaan, että mikä se hyöty siitä olisi. Näillä sanoilla kaikki oikein paljon tervetuloa ja voin päästää jo tässä seuraavan puhujan Framille ja oikein hyvää seminaaria meille kaikille tänään. Hyvä, mutta kiitos vielä Annille avauksesta. Ja mennäänpäs nyt sitten seuraavaan aiheeseen. Tässä nyt alkaa näkyä. Eli mulla oli aiheena metsien sertifiointi luomukeruualueiksi. Ja tosiaan kyseessä on Luomua metsäluonnosta -hanke. Ja tämä on valtakunnallinen viestintähanke, jonka tavoitteena on viestinnän keinoin pyrkiä kasvattamaan luomukerualueiden määrää. Ja tätä on toteutettu Suomen metsäkeskuksen ja Helsingin yliopiston Ruralia-instituutin ja Arktiset aromit ry:n yhteishankkeena. Ja hanketta rahoittaa maa- ja metsätalousministeriö. No, sitten kun katsellaan luomun mahdollisuuksia ja raaka-aineen saatavuutta, niin kun tarkastellaan Suomea luonnontuotteiden tuottajana, niin Suomen metsät ja erittäin puhdas luonto, niin nehän tarjoaa tosi hyvät mahdollisuudet luomukeruutuotteiden monipuoliseen hyödyntämiseen. Että meidän Suomen metsien luonnontuotteet on ehkä vähän semmoinen alihyödynnetty mahdollisuus. Ne raaka-aineet kasvavat ilman panostuksia, myös luomuna. Ja Suomen metsäpinta-alasta noin 95% on arvioitu olevan luomukeruukelpoista. Ja tosiaan viime vuonna meillä on ollut 6,9 miljoonaa hehtaaria luomukeruualueita, mutta meillä olisi mahdollista tosiaan niitä lisätä vielä aika reilusti, että meillä on kuitenkin suhteessa meidän niin kuin metsäpinta-alaan käytetään tosi vähän sitten noita luomussa ei sallittuja lannoitteita ja torjunta-aineita. No, metsien monet mahdollisuudet, niin keräämällä tai antamalla niitä keruulupia luonnontuotteiden keruuseen voi metsänomistaja tienata silloinkin, kun metsästä ei muuten ole saatavissa tuloja. Esimerkkinä kuusenkerkän ja koivunlehden keruu ja ei vaadi erillisiä tuotantopanoksia siltä metsänomistajalta. Ja metsien käyttöön ja hyödyntämiseen kohdistuu tällä hetkellä paljon erilaisia intohimoja ja metsien toivotaan myös ratkaisevan monia aikamme ongelmia. Ja vaikka metsästä kerätyt raaka-aineet mielletään Suomessa puhtaiksi ja turvallisiksi, niin kuitenkin tarvitaan tapaa osoittaa se myös tuolla kansainvälisillä markkinoilla. Eli siinä sitten astuu tuo luomu ehdottomasti kuvaan. No, kuluttajan odotuksia luonnontuotteille, niin vientimarkkinoiden globaaleja trendejä on ollut jo pitkään terveellisyys, luonnonmukaisuus ja ekologisuus. Ja tulevaisuudessa tuolla luomulla on yhä enemmän kysyntää niin kotimaan markkinoilla kuin kansainvälisestikin. Ja luomusertifiointi pitäisi nähdä mahdollisuutena, että kun tuo luomu on kuitenkin maailmanlaajuisesti tunnettu ja tunnustettu laatujärjestelmä, eli nimenomaan KV-markkinoilla, niin se tunnistetaan ja tunnustetaan, että ne luomutuotteet on turvallisia ja ne voidaan jäljittää. Sillä on merkitystä, kun lähdetään myymään sitten tuotteita. Ja tuo luomusertifiointi, niin se ei estä metsänhoitoa tai käyttöä. Ja jotkut metsänomistajat, jotka on liittynyt tuohon luomukeruualueeseen, niin he kokee siitä muun muassa imagohyötyä. Ja kun nykyään kriittisyys metsien talouskäyttöä kohtaan on voimistunut, niin tämä luomusertifiointi voi myös lisätä metsätalouden hyväksyttävyyttä. Ja sitten tietenkin metsien monipuolista hyödyntämistähän nykyään siitä paljon puhutaan, niin sitä pitäisi vielä kehittää edelleen. Ja tuo kuuluu myöskin tuohon luomun alle. Ja metsien virkistyskäyttö ja hyvinvointivaikutukset on korostunut varsinkin nyt korona-aikana.
aikana, niin sieltä haetaan sitten sieltä metsästä sitä hyvinvointia monella eri tavalla. Ja sitten on vielä elinkeinoelämän edistäminen ja yrittäjyyden tukeminen, eli luomuluonnon tuotteiden tuottaminen tai alueiden tarjoaminen siihen. Ja tosiaan noilla luomueritarvikkeilla on kysyntää myös luomuluonnon tuotteilla. No sitten, että mikä luomu metsässä? Niin mitä se sertifiointi luomukerualueeksi sitten oikeastaan tarkoittaa? Ja tästä usein kun keskustelee ihmisten kanssa, niin tulee sitten kysymys, että no eikö nuo meidän luonnontuotteet ole ihan automaattisesti luomua. Ne, totta kai ne mielletään luomuksi, kun siis meillä on nimenomaan, kun meillä on puhtaat metsät, missä ne kasvaa. Mutta tosiaan luonnontuotteet on luomua vasta sitten, kun ne kerätään sieltä luomusertifioidulta kerualueilta. Eli se ne pitää olla sertifioitua sitten. Ja sertifioinnin edellytyksenä on, että alueella ei ole käytetty luomun kelpaamattomia tuotantopanoksia, kuten lannoitteita tai torjunta-aineita. No, metsätalous ja luomu, kun näitä tarkastellaan tässä yhdessä, niin metsää tosiaan saa hoitaa normaalien metsätalouden tavoitteiden mukaisesti, että nuo luomusäännökset ei sinällään ota kantaa metsänhoitomenetelmiin suoraan, että metsätaloudessa käytettyjä luomun kelpaamattomia aineita on sitten tuo urea, eli mitä käytetään lakisääteiseen juurikäävän torjuntaan kantokäsittelynä. Mutta sitten tämmöinen vaihtoehtoinen sallittu biologinen torjunta-aine on harmaa arvakkasieni. Ja sitten tosiaan kiellettyjä on erilaiset epäorgaaniset metsälannoitteet, mutta sitten taas sallittujen listalla on muun muassa tuommoisia boorilannoitteita sekä puun tuhka, mitä ei ole rakeistettu. No, sitten vielä tosiaan kiellettyä olisi sitten kasvinsuojeluaineiden käyttö, eli muun muassa heinäntorjunta kemiallisesti. Ja sitten siis niin kuin esimerkiksi tuohon metsän uudistamiseen tai avohakkuuseen luomusäännökset ei ota sinällään kantaa, että se on ihan ok, mutta sitten nuo istutukset, kun taimet käsitellään yleensä semmoisilla aineilla, sitten erilaisilla torjunta-aineilla, niin niissä on sitten semmoisia, mitkä ei tähän luomuun valitettavasti sovellu, niin sen takia ne istutusalueet sitten on myöskin suljettava pois luomusta, mutta eihän sieltä kolmen ensimmäisen vuoden aikana hirveästi sitä kerättävää löydy. Ja tässäkin hyvänä nyrkkisääntönä on se, että jos se aine ei löydy tuommoiselta ruokaviraston sallittujen aineiden listalta, niin silloin se on kielletty. Ja tosiaan tätä edellä mainittua tietoa tarvitaan luomukerualuekarttojen laadintaan. Ja tosiaan, jos nyt puhutaan vaikka 100 hehtaarin metsätilasta, missä vaikka 20 hehtaarilla nyt tehdään vaikka juurikäävän torjuntaa tuolla urealla, niin se sen käyttö aiheuttaa tuon 3 vuoden siirtymäajan, jonka jälkeen sitten se voidaan hakea takaisin siihen luomuun. Eli se kuvio on sieltä, se pitää ilmoittaa pois siitä luomukerualueesta ja siltä ei silloin kerätä. Ja sitten 3 vuoden päästä se voi palata sitten takaisin tuohon luomukerualueeseen. No, mitä luomukeruu on, niin tosiaan luomukeruulla tarkoitetaan luontaisesti kasvavien luonnonvaraisten kasvien, kasvinosien ja sienten keruuta luomutuotantoon hyväksytyiltä luonnon- tai maatalousalueelta, eli luomukerualueelta. Eli luonnonalue on siis metsä tai suo, ja sitten maatalousalue tarkoittaa peltoa, pienarta, luonnonlaidunta. No, ELY-keskus valvoo noita luomukerualueita, ja Ruokavirasto valvoo elintarvikkeiden valmistusta mukaan lukien keruutuotteiden ostotoimintaa. Tässä tuli nyt vuodenvaihteessa tuohon muutoksia, että osittain Ruokavirasto valvoo myös noita luomukerualueita, mutta se koskee selvittäjämallia sitten. No, mikä on luomukeruutuote, niin tosiaan luonnonvaraiset kasvit, sienet sekä marjat ja muut kasvinosat ja metsän ja luonnonalueelle istutetut monivuotiset kasvit ja ympätyt sienet, jotka vaativat vähintään 3 vuoden viljelykauden. Esimerkiksi mänty, metsäkuusi ja pakuri. Eli siis voidaan puhua esimerkiksi sitten luomujoulukuusesta. Ja tosiaan pakurikäävät pystytään sitten myöskin luomuna sitten se sato korjaamaan. No, luonnonvaraiset
kasvit, esimerkiksi nokkonen ja maatalousalueella peltopiennan laiduntamiseen käytetty alue. Ja luonnontuotteiden ei tarvitse olla syötäviä, eli elintarvikkeiksi tarkoitettuja, vaan kasvituotteita. Esimerkiksi kasvituotteita kosmetiikkatuotteiden raaka-aineeksi, vaikka luomuasetusta ei sovelletakaan tuohon luomukosmetiikkaan. No, sitten päästäänkin siihen, tuossa tuli jo noita vilahti aika paljon noita erilaisia tuotteita, mutta ne tosiaan jaetaan tämmöiseen kahteen eri ryhmään, eli niitä keruutuotteita on kahdenlaisia. Meillä on joka miehen oikeudella kerättäviä tuotteita, mihin kuuluu nuo marjat ja sienet ja sitten tietenkin villiyrtit. Ja sitten on joka miehen oikeudella eli maanomistajan luvalla kerättäviä tuotteita ja sinne kuuluu sitten muun muassa mahla, kuusenkerkä, pihka, pakuri ja koivulehdet. Eli nämä aina tarvii sen maanomistajan luvan, niitä ei saa sieltä kerätä ilman maanomistajan lupaa. Ja samoin niissä villiyrteissäkin on semmoinen, että jos se on tosi niin kuin laajamittaista keräämistä, niin silloin totta kai pitää sitten myös kysyä siltä maanomistajalta lupaa siihen. No, luomukeruualueiden sertifiointi metsissä. Mulla olisi tässä nyt video. Noin. No, sitten tietenkin tuossa kahta eri mallia liittyen esiteltiin, niin kumpi malli kannattaa valita. Niin jos metsänomistaja toimii vain poimijan roolissa ja tai haluaa antaa sen metsänsä luomukeruukäyttöön, niin silloin sitten olisi hyvä valita tuo selvittäjämalli ja silloin sieltä tosiaan voidaan hyödyntää niitä marjoja ja sieniä. Mutta jos metsänomistaja aikoo itse myydä sitten suoraan niitä ei joka miehen oikeuksilla kerättäviä luonnontuotteita luomuna, niin tällöin pitää valita sitten tuo perusmallilla liittyminen. Et sitten sieltä voidaan hyödyntää esimerkiksi kuusenkerkkää ja mahlaa. No, mä nyt vähän avaan sitten tarkemmin näitä malleja vielä tässä. Eli selvittäjämallissa niin se metsänomistaja voi liittää alueitaan luomuvalvontaan selvittäjän kautta. Ja selvittäjä on tässä tapauksessa liittynyt luomuvalvontaan ja sitoutuu noudattamaan luonnonmukaisen tuotannon ehtoja. Ja selvittäjä ja metsänomistaja tekee sopimuksen, missä tosiaan se metsäalueen liittämisestä luomuvalvontaan ja sitten sitoumus noudattaa luomutuotannon ehtoja. Ja metsänomistaja sitoutuu hoitamaan metsänsä sitten luomuehtojen mukaisesti, että metsänomistaja voi myydä luomuna vain niitä joka miehen oikeudella kerättäviä tuotteita luomuvalvonnassa oleville yrityksille kerääjänä, eli ei suoraan kuluttajille, että se tässä mallissa on. Ja metsänomistaja ei voi myydä itse eikä myydä tai antaa sitä keruoikeutta sitten keruoikeuden vaativiin tuotteisiin, eli nyt puhutaan niistä vaikka niistä kuusenkerkistä, niin tällä selvittäjämallilla niitä ei sitten voi hyödyntää. No, mitä se selvittäjä sitten niin kuin tekee, niin selvittäjä hoitaa luomusuunnitelman ja alkutarkastuksen ja sitten ne vuosittaiset luomutarkastukset, myös ne kustannukset pitäisi mennä sitä kautta. Ja alkutarkastuksen jälkeen vain selvittäjä saa todistuksen siitä luomuvalvontaan kuulumisesta. Ja selvittäjä esittää, eli myy sitä luomupaikkatietoa valvontajärjestelmällä oleville ostajille. Ja tiedon perusteella ostaja järjestää sitten keruutoiminnan. Ja tosiaan kiinnostuksen metsien liittämisestä osaksi luomukeruualueita voi tehdä tuon metsään.fi-palvelussa. Siellä on semmoinen kohta. No, sitten kun mennään tähän perusmalliin vielä vähän tarkemmin, niin tosiaan alueen omistaja tai haltija liittää sen alueen itse siihen luomuvalvontaan ilmoittamalla asiasta sen alueen ELY-keskukseen, jossa pääosa niistä kerualueista sitten sijaitsee. Ja alkutarkastukset ja vuosittaiset luomutarkastukset, eli ne on tietenkin maksullisia, niin ne hoitaa sitten se tosiaan metsänomistaja. Ja alkutarkastuksen jälkeen alueen omistaja ja haltija saa todistuksen valvontaan kuulumisesta, eli sitten saa sen luomutodistuksen. Ja luomutodistuksessa pitää olla maininta siitä, että toimijalla on keruutoimintaa. Ja tosiaan tässä tapauksessa nyt sitten voi hyödyntää niitä kuusenkerkkiä ja mahlaa ja näin. Ja niistä voidaan tehdä sitten sopimuksia niiden keräämisestä sieltä alueelta. Ja
tosiaan sitten tämä metsänomistaja esittää todistuksen keruutuotteiden ostajalle tai yritykselle ja tosiaan maksaa sitten itse ne tarkastusmaksut. Ja näähän hoidetaan tosiaan siis ELY-keskuksen kanssa sitten asioidaan näiden juttujen parissa. No, siinä oli mulla lyhyesti tämä luomupaketti ja tosiaan lisätietoja saa tuolta meidän sivuilta metsäkeskus.fi kautta luomukeruu, niin sieltä löytyy sitten kattavasti lisätietoja tähän liittyen. Ja tosiaan mulla on tässä myöskin sitten listattuna muita juttuja, eli täällä löytyy myös lisätietoja luonnontuotteiden keräämisestä, ja sitten on myöskin tuommoinen osta- ja myy-palsta luonnontuotteille löytyy tuolta Aito-luontosivustojen kautta, ja sitten lisätietoa luonnontuotteista ja niiden käytöstä löytyy Arttisten aromien sivuilta. Mutta joo, kiitoksia mielenkiinnosta ja mä nyt lopetan ton esittämisen. Ja seuraavaksi sitten meillä on vuorossa Matti Välimäki Suomen metsäkeskukselta ja Matti kertoo meille eri suojelumuodoista metsissä. Olepas hyvä. Kiitoksia Anne. Täällä tosiaan on äänessä Välimäen Matti metsäkeskukselta ja toimin meidän pohjoisella alueella luonnonhoidon asiantuntijana toimipaikkana Rovaniemi. Laitetaanpa hetkeksi kamerakin käyntiin ja kuittaako Anne, että näkyykö esitys ja kuuluuko ääni? Näkyy ja kuuluu. Ei näköjään dia vaihdu. Katsotaanpa saadaanko se. Vaihtuuko Anne myös diat? Nyt näkyy Metso-ohjelma-dia. Kyllä, hyvä. No niin, eli nyt toimii. Ja minulla on aiheena vapaaehtoinen metsien suojelu, eli mitä mahdollisuuksia metsänomistajalla on niin kuin suojelussa ja minkälaisia korvauksia siitä on mahdollisesti tarjolla. Käyn lyhyesti nämä vaihtoehdot läpi ja sitten Juha Niemi tuossa minun jälkeen sitten käy vähän tarkemmin tuota luonnonhoidon menetelmiä ja myöskin näitä luontokohteita tarkemmin läpi. Suljetaanpa tuota kamera vielä, mutta elikkä Metso-ohjelman kautta on tarjolla erilaisia vaihtoehtoja metsien suojeluun ja Metsohan on lyhenne tästä Etelä-Suomen metsien monimuotoisuuden turvaamisen toimintaohjelmasta, joka nimestään huolimatta on ihan tuona Lappia myöten toiminnassa, vaikka Etelä-Suomesta puhutaan. Ja käynnistyi 2008 ja jatkuu 2030 asti. Ja tässä voi yksityiset metsänomistajat suojella ja hoitaa metsien monimuotoisuutta ja saada siitä korvauksia. Ja ohjelman lähtökohtana on aina vapaaehtoisuus. Ja tässä Metso-ohjelmassa on sekä pysyviä että määräaikaisia suojelukeinoja, joita käydään tuossa vähän tarkemmin kohta lisää. Ja nämä kohteet on sitten luonnontilaisia tai sen kaltaisia luontokohteita, eli siellä on jo olemassa olevia monimuotoisuusarvoja. Ja suojelusta saa aina korvauksen. Joudutaan menemään tämän kautta. Sitten nämä erilaiset suojelukeinot, eli ELY-keskuksilla on pysyvä suojelu tai määräaikainen 20-vuotinen rauhoitus, joka lähinnä liittyy erilaisten lajiston arvoihin, jos siellä on uhanalaisia lajeja, jotka mahdollisesti sieltä siirtyvät pois tai saattavat siirtyä, niin silloin tämä määräaikainen on käytössä. Ja pysyvässä suojelussa on kaksi eri vaihtoehtoa, eli alue myydään valtiolle ja omistus siirtyy valtiolle, taikka sitten siitä perustetaan yksityinen suojelualue, joka jää metsänomistajan omistukseen, mutta siitä saa sitten korvauksen alueen puustosta ja
maapohjasta se pysyvässä. Ja tämä korvaus on aina verotonta tuloa. Ja kohteet on yleensä tämmöisiä laajempia kokonaisuuksia, jotka täyttää tietyt metsoelinympäristökriteerit, eli esimerkiksi runsaslahopuustoisia kangasmetsiä, missä on lahopuuta runsaasti ja ovat yleensä iäkkäitä ja muita. Näitä elinympäristötyyppejä käydään tuossa myöhemmin sitten lävitse. Ja näissä voi aina ELY-keskukselta, jos on soveltuva kohde, ensin selvittää ELY-keskukselta, että onko mahdollisesti tällaisia kohteita etsinnän alla. Ja sitten siitä voi pyytää tarjouksen, jonka voi joko hyväksyä tai hylätä. Ja tällä hetkellä esimerkiksi tällä pohjoisella alueella taitaa olla etsinnässä lähinnä tuommoisia yli 5 hehtaarin kokonaisuuksia tai sitten olemassa oleviin luonnonsuojelualueisiin rajautuvia. Ja näissä aina vaihtelee sitten vähän vuosittain. Rahoitus tulee tuolta valtion budjetista, että paljonko on suojeluun käytössä ja minkälaisia kohteita haetaan. Että se kannattaa aina sitten selvittää tuolta ELY-keskukselta, jos pysyvä suojelu kiinnostaa. Sitten Suomen metsäkeskuksen kautta voi tehdä ympäristötukisopimuksen 10 vuodeksi. Eli se on tämmöinen määräaikainen sopimus, joka sitten voidaan 10-vuotiskauden jälkeen mahdollisuuksien mukaan myös jatkaa taas seuraavaksi 10-vuotiskaudeksi. Ja se on tuolta Metson kautta tulevaa rahaa, joka on sitten Kemera-lain mukaista tuloa, joka on verotettavaa tuloa metsänomistajalle. Ja nämä kohteet on yleensä pienialaisia ja pirstaleisia luontokohteita, eli yleensä näitä metsälain 10 pykälän kohteita, papuron varsia tai lähteiden ympäristöjä. Ja tähän on koottunut jonkun verran linkkejä. Saatte tämän aineiston tilaisuuden jälkeen sitten näistä linkkeistä löytyy lisätietoa esimerkiksi metso-ohjelmasta, sitten tästä ympäristötuesta ja metsän.fi-palvelusta, josta löytyy ne oman metsän tiedot, ja sieltä pystyy myös tekemään kätevästi suojeluselvityspyynnön, joka lähtee sieltä metsäkeskukselle. Ja sitten Helmi-ohjelmasta, joka on nyt myös uusi rahoituskanava, jonka kautta monimuotoisuuden lisäämiseen ja ylläpitoon on erilaisia rahoitusmahdollisuuksia esimerkiksi luonnonhoitohankkeissa. Sitten tässä on vielä Luonnonperintösäätiön osoite, eli tämä on myös yksi mahdollisuus. Luonnonperintösäätiö on lahjoitusvaroilla pyörivä säätiö, joka myös etsii erilaisia suojelukohteita, joita sitten ostaa metsäomistajilta ja niistä perustetaan suojelualueita. Eli mahdollisuuksia on useita olemassa. Sitten vilkaistaan pikkasen tarkemmin tätä metsäkeskuksen tarjoamaa ympäristötukea ja minkälaisia rahoitusehtoja siinä on. Ja tällä hetkellä tämä Kemeran rahoitus, eli kestävän metsätalouden rahoituslain mukainen rahoitus, on voimassa vuoden 2023 loppuun asti. Ja ensi vuoden aikana sitten korvautuu Metka-järjestelmällä, joka sitten selviää ensi vuonna, että mitenkä sen kautta rahoituksia on jaossa. Ja tätä ympäristötukea, eli 10 vuoden määräaikaista tukea, niin sitä voidaan myöntää monimuotoisuuden ylläpitämiseen, luonnonhoitoon tai metsien muuhun kuin puuntuotannollisen käytön laajemmin, kun metsälaissa säädetään maanomistajan velvollisuudeksi suojeltaessa. Eli jos näitä 10 pykälän kohteita suojellaan laajemmin esimerkiksi hakkuun yhteydessä kuin mitä laki velvoittaa. Ja tosiaan tähän voi sitten näitä muitakin elinympäristöjä, jotka ei ole lain tai 10 pykälän mukaisia metsälakikohteita, vaan esimerkiksi nämä runsaslahopuustoiset kangasmetsät, minkä mainitsin, niin niitä kohteita voidaan myös ottaa tähän ympäristötukeen mukaan. Ja tämä sopimus on tosiaan 10 vuotta voimassa ja se sopimus jatkuu, vaikka alue siirtyy kokonaan tai osittain uudelle omistajalle. Ja sitä voidaan myöntää yksityisille maanomistajille.
Ja tosiaan ainoastaan alueella, missä metsälaki on voimassa, eli ei esimerkiksi kaava-alueella, kaupunkien kaava-alueella. Ja tässä on lyhyt esimerkki siitä, miten ympäristötuen määrä lasketaan, eli siihen vaikuttaa puuston, koko tilan puuston hakkuuarvo ja sitten sen rajatun kohteen hakkuuarvo, ja siihen tehdään joitakin vähennyksiä. Ja minimikorvaus on 500 euroa, eli jos se laskennallisesti jää alle sen, niin silloin ei ympäristötukea makseta. Ja tässä myös sitten on muutamia hyviä linkkejä näihin. Metsäkeskuksen sivuilta löytyy lisätietoa ympäristötuesta. Sitten tätä ympäristötukea, sitä voi Metsäkeskuksen lisäksi näitä kohteita myös maanomistajan puolesta niin rajata ja tehdä hakemuksen, niin metsäalan toimijat ja myös osaava metsäomistaja voi itse tehdä. Ja täältä linkin kautta löytyy eri kuntien alueella toimivat toimijat, joihin voi olla myös yhteydessä. Ja sitten täältä löytyy myös linkki näihin rahoitettaviin kohteisiin, eli minkälaisia kohteita sinne voidaan hyväksyä. Tässä on vielä lyhyesti käydä vähän läpi näitä kohteita, eli pääasiassa puustoisia elinympäristöjä. Se korvaus määräytyy pääasiassa sen puuston mukaan, eli mitä enemmän ja järeämpää puuta, niin sen isompi yleensä se korvaus myös on. Ja ne luontokohteet on aina luonnon tilaisia tai sen kaltaisia. Ja kohteella pitäisi olla myös jonkinlainen hakkuuhka, eli se olisi myös hakattavissa toinen vaihtoehto. Ja tästä löytyy myös linkit näihin metsälain erityisiin tärkeisiin elinympäristöihin ja myös sitten Metso-ohjelman elinympäristöihin, joita on myös pitkä lista, ja ne luokitellaan vielä sitten ykkös-, kakkos- ja kolmoskriteeriluokan kohteisiin sen mukaan, kuinka hyvässä monimuotoisuuden kannalta kunnossa ne on sillä arviointihetkellä. Ja tähän on vielä listattu jotakin luonnontilaisuuden tunnusmerkkejä, jos sillä omassa metsässä esimerkiksi miettii, että mitkä lisää sitä luonnontilaisuutta tai ilmentää ja mitkä ei. Että yleensä jos siellä on lahopuustoa tai lahopuujatkumo, mikä tarkoittaa sitä, että siellä on eriasteisesti lahonnutta lahopuuta ja sitä on tulossa lisää tulevaisuudessa sitä mukaan, kun osa sitten sitä vanhemmasta lahopuustosta häviää lahotessaan kokonaan. Sitten sekametsäisyys, eri puulajeja ja sitten eri ikäistä puustoa. Ja tuo kerroksellisuus viittaa myös tuohon eri ikäiseen, eli on eri pituista puustoa. Ja sitten siellä on puuston tiheysvaihtelua. Välillä voi olla tiheämpää ja pusikkoisempaa ja alikasvillisuutta ja sitten taas järeämpää ja isompaa puuta. Ja luontainen vesitalous ja vesijuomat, esimerkiksi purot, lähteet olisi koskemattomia. Sitten luonnontilaisuutta vähentää aina ohittaminen ja jos siinä on tehty raivausta tai perkausta, esimerkiksi ennen hakkuita tai taimikkohoidon yhteydessä tai muuten, ja hakkuut tietysti, ja jos sieltä on sitten lahopuuta poistettu jostain syystä. Ja tässä on vielä listattu nämä elinympäristötyypit, mitä voi näissä esimerkiksi pysyvään suojeluun tarjota taikka sitten tähän määräaikaiseen ympäristötukeen. Mutta näitä Juha käy kohta tarkemmin läpi, niin ei niistä enempää tässä vaiheessa. Ja tässä on vielä kuvakaappaus tuolta metsään.fi-palvelusta, mikä on tosiaan metsäomistajien käytössä ilmaiseksi. Sinne pääsee kirjautumaan esimerkiksi pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Ja sieltä löytyy asiointipalvelusta tämmöinen suojelukohta, josta voi tehdä suojeluselvityspyynnön, eli sieltä lähtee sitten Metsäkeskukselle suoraa tietoa, jos vaikka haluatte jostakin tilallanne olevasta metsikkökuviosta
kysyä, että onko siinä mahdollisuuksia vaikkapa siihen ympäristötukeen, niin täältä asia lähtee nopeammin liikkeelle, taikka sitten ottamalla yhteyttä meidän alueen metsä- ja luonnonhoidon asiakasneuvoihin. Tässä oli minun osuuteni ja kiitoksia vielä kaikille ja Juha kertoo sitten lisää asiaan liittyen. Joo, eli tosiaan seuraavaksi olisi sitten Juha Niemi Metsäkeskukselta ja kertoo meille, että miten sitä monimuotoisuutta voitaisiin lisätä sitten tuon talousmetsien luonnonhoidon avulla. Että olepa hyvä, Juha. Kiitoksia, Anne ja Matti. Mä tuossa vilautan vähän naamani aluksi tässä ennen kuin alan jakamaan tätä. Oulun toimistolla toimin ja Metsäkeskuksen metsäneuvoja. Ja mulla on tosiaan tässä työsarkana tämä metsälain valvonta ja siihen liittyvät maastotarkastukset ja muut. Ja se nyt käytännössä tarkoittaa sitä, että päätyökalu meillä on tuo metsänkäyttöilmoitukset, että niitä esimerkiksi tähän Oulun seudun tiimille tuommoiset reilut 2000 vuosittain tulee, eli 10 päivää ennen hakkuuta täytyy tämmöinen ilmoitus tehdä. Ja sitten kaikki nämä ilmoitukset käydään läpi ja katsotaan muun muassa nämä, että onko siellä näitä metsälailla pakolla säilytettäviä luontokohteita. Ja myöskin tosiaan neuvotaan, jos siellä on jotain alempi statuksella olevia arvokkaita luontokohteita, jos meillä niitä tietoa on. Ja näitä sitten neuvotaan. Että ja suositellaan säästettäväksi ja elyltä pyydetään tarvittaessa lausuntoja ynnä muita. Se on se instrumentti, millä me voidaan näitä hakkuita valvoa. Otan tuon kameran nyt pois päältä ja jaan sitten tuon esityksen. Okei. Ja mä toivoisin, että mietit tämän esityksen jälkeen sitä, kun näihin metsiin kohdistuu niin hirveän paljon eri odotuksia nykyään. Näyttää siltä, että metsien pitäisi nyt pelastaa koko maailma. Mutta silti kuitenkin siltä pitäisi saada tuloja. Fossiiliset polttoaineet pitäisi korvata metsätuotteilla. Ja vielä pitäisi monimuotoisuus ja uhanalaiset lajit ja kaikki muut säästää ja kaikki yhtä aikaa. Niin mä nyt esittelen tässä ihan talousmetsien näkökulmasta, että mitä siellä talousmetsissä pitäisi tehdä ja on suositeltavaa tehdä ja jokaisessa metsätoimenpiteessä näitä asioita pitäisi miettiä, niin miettikää sitä ja voidaan tuossa keskustelussa siitä keskustella, että onko teidän mielestänne niin kuin mahdollista yhdistää sitten tämä metsien talouskäyttö ja sitten nämä muut käyttömuodot, monimuotoisuus, no teidän näkökulmasta tämä matkailunäkökulma ja kaikki tämmöiset luomukeruut ja muut. Niin miettikääpä sitä, että onko nämä toimenpiteet, mitä tässä nyt esittelen, niin onko ne tarpeeksi, että voidaanko yhdistää. Jotkut ovat sitä mieltä, että se on mahdollista, toiset ovat ehdottomasti sitä mieltä, että ei mitään, että suojelualueet on erikseen ja siellä hoidetaan tämä monimuotoisuus ja matkailu ynnä muu luomupuoli ja sitten talousmetsät pitäisi olla erikseen, mutta se ei oikein, Suomi on sen verran pieni maa, että se ei nyt ehkä käytännössä voi olla mahdollista, mutta miettikää tästä näkökulmasta sitä asiaa. No niin, tuossa ensimmäisenä heti on tämmöinen paletti, että näitä tämmöisiä toimenpiteitä kaikissa näissä talousmetsien toimenpiteissä, jos ne hyvin ne suunnitelmat hoidetaan, hakkuuaikomukset, hakkuun suunnittelu ja ynnä muut toimenpiteet, mitä tehdään, niin näitä asioita pitäisi miettiä siellä, että onko mahdollista tehdä näitä asioita. Ja osa näistä on semmoisia, että ne on pakko ottaa huomioon ihan lainsäädännöllisesti. Eli tämä luontokohte, osa näistä luontokohteista on semmoisia. Metsälaissa on semmoinen 10. pykälä, missä tuo Välimäen Mattikin viittasi siihen, että siellä on semmoisia kohteita, jotka on niin kuin pakko säilyttää. Ja se on niin kuin metsänomistajan velvollisuus, että ne pitää tietää, mitkä ne kohteet on. Käytännössä tietenkin ne firmat ja muut, jotka niitä toimenpiteitä ja hakkuita suunnittelee, niin tekevät ne
tekevät nämä hakkuusuunnitelmat ja heidän pitäisi tietää ne. Mutta loppujen lopuksi se vastuu on aika lailla sitten maanomistajalla. Ja sitten suurin osa näistä toimenpiteistä, mitä tässä on lueteltu, on sitten semmoisia vapaaehtoisia. No joo, katsotaan sitten näitä toimenpiteitä tarkemmin. Eli mitä ne luontokohteet sitten on? No semmoisia ne on yksittäisiä pieniä kohteita siellä metsässä, joihin sitten liittyy monennäköisiä luontoarvoja ja rakennepiirteitä, jotka on luonnon monimuotoisuudelle tärkeitä. Ja niiden tavallisesti ne erottuu aika selvästi sitä ympäröivästä metsän luonnosta. Joko siellä on erilainen lajisto, puuston rakenne on erilainen, saattaa, että ympäröivä metsä on semmoista harvennettua talousmetsää, ja sitten on joku siellä osa metsässä, jossa on selvästi vanhempaa puuta ja on lahopuuta ja eri rakenteista puuta, isoja pieniä puita ja ryteikköistä ja muuta sellaista. Tai kasvillisuus on erilainen, huomattavasti rehevämpää, mitä se ympäröivä. Tai sitten se maaperä on ihan erilaista. Tai se on tavallista märempää, siellä on kosteikkoja, suota, ympäristöjä, josta se erottuu. Tai maaston muodot voi olla erilaisia. Joku rotko tai kuru tai suppa tai joku mäen laki, kallioinen mäen laki tai semmoisia. Tai jotka on sitten on riistalle tai maisemalle tai virkistyskäytölle sitten niin arvokkaita. No näitä luontokohteita on sitten tosiaan monenlaisia. Että tuossa jo tuo Matti viittasi näihin metsälain 10 pykälässä luetellaan semmoiset elinympäristöt, jotka jokaisella metsänomistajalla on pakko lain mukaan säilyttää. Ja jos sattuu niin, että niitä ei jostakin syystä ole säilyttänyt, niin niistä on myöskin sanktioita luvassa. Ja näitä aina joka vuosi niin näihinkin törmää tässä lainvalvontatyössä. Sitten luonnonsuojelulaissa on lueteltu muutamia luontotyyppejä, joita pitää suojella, mutta ne on sitten semmoisia, että sitten kun ELY antaa niistä suojelupäätöksen ja rajauspäätöksen, niin ne on sen jälkeen suojeltuja. EU-direktiiveissä on lueteltu lajeja, joiden lisääntymis- ja levähdyspaikat pitää suojella. No nämä on tietenkin aika vaikeita tavallisille metsänomistajille tämmöiset, että ne on. Esimerkiksi jos te käytätte sitä, jos te metsänomistajia ja käytätte tämmöistä Metsään FI-palvelua, mitä suosittelen erittäin lämpimästi käytettäväksi, niin siellä on aika paljon jo, jos teidän tilalle tämmöisiä lajeja on löytynyt, niin ne pitäisi löytyä sieltä. Että aika paljon tuo ELY-keskus on niitä jo tuommoiseen avoimeen käyttöön niitä antanut ja silloin ne pitäisi näkyä siellä teidän palvelussa. Mutta direktiivilajeja nyt sitten on, mitä nyt äkkiä muistan, tämmöisiä näitä suurpetoja, susi, karhu, liito, orava on sitten pienempiä nisäkkäitä ja kasveja muistaakseni ainakin niin, hetkinen, neidon kenkä, tikan kontti ja muuta. No ainakin ne. No sitten ELY tekee tuommoisia, voi jonkun tietyn lajin turvaamiseksi tehdä rajauspäätöksiä ja ne on sitten suojeltuja, ja nämä pitäisi löytyä myöskin sieltä Metsään FI-palvelusta, jos ne on kaikki ne, mitä ELY on sitten avoimeen metsätietoon pannut, niin ne pitäisi sieltä löytyä. No on monennäköisiä suojelualueita, on näitä ympäristötukialueita, mihin Matti esitteli tuossa tämän kestävän metsätalouden rahoituslain mukaisia ympäristötukialueita. Sitten on näitä sertifiointi kriteerien perusteella turvattavia kohteita, että valtaosa metsänomistajista kuuluu jompaan kumpaan sertifikaattiin ja se vaatii sitten, että tietyt kohteet pitää suojella. Ja tietenkin aina voi sitten, ei tarvitse olla mitään virallista suojelua, että omalla päätöksellä tietenkin kun päättää, että tuo metsä on minulle tärkeä ja arvokas, niin senhän voi tietenkin säästää. Katsotaanpa sitten niitä metsälain erityisen tärkeitä elinympäristöjä, joka jokaisen metsänomistajan velvollisuus on nämä sitten säästää. No niin, tuossa on, niitä on 7 ympäristöä, eli nuo pienvedet, lähteet, purot, norot, alle 0,5 hehtaarin lammet.
niiden välittömät lähiympäristöt, ne välittömät lähimetsät. Sitten on nämä rehevät korvet, lehtoruohokorvet. Sitten uutena tuli muutama vuosi sitten nämä metsäkorten ja muurainkorvet. Metsäkortekorpi on semmoinen tosi, tosi hienon näköinen. Ihan semmoinen, että ihan täysin on se metsäkortteen. Se metsäkorte on semmoinen oikein semmoinen, miten sitä kuvailisi. Siinä on monennäköisiä semmoisia, no varmaan monet teistä tunteekin sen, mutta se on vähän semmoinen, niin kuin voisi kuvitella, kun siihen aurinko mukavasti paistaa tuommoiseen korpeen, niin se on niin kuin, voisi kuvitella, että sillä on keijukaisia jo näkyy. Se on jotenkin, se on minun mielestä, mä tykkään hirveästi tuosta ympäristöstä. Ja ne on muurainkorvet, ne on ihan semmoisia korpia, joka on tuon muuraimen, tai Oulussa sanotaan hillan kasvuston vallitsemia. No lettosuot on semmoisia kalkkipitoisia maita. Ainakin täällä Oulussa tuossa Kiimingin seudulla niitä on. Sitten on nämä kitu- ja joutomaan suot ja sitten tuommoiset tulvivat vesien rannat, joihin joka vuosi tulva nousee, niin se tuo sinne lietettä ja muuta. Ja siihen tulee sitten semmoinen erilainen kasvillisuus kuin kun ympäristössä on. Rehevät lehtolaikut. Ne on kangasmetsäsaarekkeet ojittamattomilla soilla. Ne on monesti semmoisia petolintujen pesimäpaikkoja. Ja sitten tuommoiset syvät rotkot ja kurut. Metsälaissa sanotaan, että yli 10 metriä syvät rotkot ja kurut on tämmöisiä. Siellä on erilainen kasvillisuus niiden kurujen pohjalla. Ne on semmoisia varjoisia ja monesti kosteita, kylmiä alueita. Ja siellä on sitten taas omanlaisensa flora ja fauna. Sitten tuommoiset yli 10 metriä korkeat jyrkänteet ja niiden alusmetsä, että sieltä kun valuu sieltä jyrkänteeltä se vesi sinne ja se saattaa olla riippuen siitä kalliosta, niin hyvinkin semmoinen ravinteikkais se vesi, kun se sinne valuu, niin se tekee sinne jyrkänteen alle monesti ihan niin kuin semmoisen poikkeukselliset olosuhteet ja erilaiset kasvistot sinne, niin nämä on semmoisia, mitkä pitää säästää sitten. Ja sitten kaikki tuommoiset kitu- ja joutomaiden harvapuustoiset, hietikot, kalliot, kivikot ja louhikot, niin ne on semmoisia säästettäviä ympäristöjä. Ja sitten katsotaan vähän noita kuvia noista, niin ehkä ne sanoo vähän enempi. Tuossa on tuommoinen puro. No tuossa on, että lähdepuro, että se lähtee jostakin lähteestä vielä, että tämä on niinku tosi arvokas tämmöinen ympäristö. Eli se minimi, mitä metsälaki vaatii, niin on tuommoinen, mikä tuossa puron varressa kasvaa tuo metsä, niin semmoinen keskimääräisen puun pituus, jos siellä on semmoista 15-20 metristä puuta, niin sen verran pitäisi tuosta vesirajasta sitten niin tuommoinen tänne kummallekin puolelle sitten se puun pituus, se on se minimi, mutta se on tosiaan minimi, että se pitää säästää, jos hakataan, niin sen verran pitää säästää. No puroa sitten tuommoinen pienempi virtaava vesi, sitä on, se on niin kuin noro. Noro voi olla osa vuotta, että siinä ei ole edes vettäkään, mutta selvä uoma pitää olla. Ja se on kuitenkin tuo virtaava vesi luonne omalaisensa olosuhteet tuohon. Tuossahan vielä sitten näkyy tuo iso tämä kasvi, mikä saniainen on, niin se on kotkan siipi. Ja niin kuin tämä on jo, jos tässä ei tätä noroakaan olisi, no tuo noro voi olla, että se on luonut nämä olosuhteet tälle, mutta ilman tuota noroakin tämmöinen on sitten kosteaa lehtoa. Täällä näkyy monia näitä lehtokasveja ja täällä alla, niin pelkästään ilman noroakin tämä olisi metsälain mukainen suojeltava kohde. Tuossa on tuommoinen rehevä korpi tuossa vasemmalla. No tämä on harvinainen tämmöinen korpi, tuo puu, mikä tuossa kasvaa, niin on tervaleppi. Et se on tosi, tosi harvinainen, mutta vaikka siinä nyt kasvaisi kuustakin tai koivua, niin tämmöinen ojittamaton korpi on monimuotoisuuden kannalta arvokas. Siellä on lahopuuta, siellä on erilainen ja monimuotoinen kasvillisuus ja eläimistö, hyönteiset ja muut, niin ihan erilainen kuin ympäröivässä luonnossa. Sitten tämmöiset kitu- ja joutomaan suot, jonka vesitalous on luonnontilanne, ei ole ojia, niin ne pitää säilyttää. Mutta näissä on sitten se, näissä kaikissa ympäristöissä se, niin kuin metsälaki sanoo, että ne pitää olla pienialaisia tai ympäristöstä erottuvia, niin näillä kitu- ja joutomaan soilla se 5 hehtaaria on, että jos se suo on isompi kuin 5 hehtaaria, niin sitä katsotaan, että se ei enää erotu ympäristöstä
ja se ei ole semmoinen metsälain tarkoittama elinympäristö, vaan alle 5 hehtaari tämmöiset kitu- ja joutomaasuot ja muut tämmöiset rehevämmät paikat, mitä tuossa jo etukäteen mainitsin, niitä puronvarsia ja lehtoja ja muita, niin niissä se on katsottu, että se pieni alaisuus on alle 2 hehtaaria. Et jos siinä tilalla on joku kohde, esimerkiksi puronvarsi, joka jatkuu kilometrikaupalla ja siitä tulee useita hehtaareja sen kohteen pinta-alaksi, niin se ei ole metsälakikohde. No, tämä on sen takia, että metsälakiin on kirjattu, että ne on pienialaisia. Toki se luontoarvoiltaan on paljon, paljon arvokkaampi kuin se pienialainen kohde, ja sitä voi sitten esimerkiksi tuon metso-ohjelman kautta suojella, jos maanomistaja sitä haluaa, mutta lakisääteisesti ei ole pakko suojella kuin ne pienialaiset kohteet. No, tuossa on tuommoinen rehevä lehtolaikku, ja siinä ne ominaispiirteet on, että siellä on tämä rehevä kasvillisuus ja multakerros pitää löytyä. Ja tuossa en tiedä, kuinka moni tuntee tuon lehtopensas, joka indikoi erittäin vahvasti, että ollaan lehdossa, tuo näsiä. No, sitten nämä tämmöiset ojittamattomia soiden keskellä olevat metsäsaarekkeet, niin ne on tosiaan petolinnut tekee tuonne pesiä, ja se on semmoinen, joka saattaa olla, että se ei ole koskaan palannut se metsä, puhutaan kulon kiertämistä, niin siellä voi olla tosi, tosi arvokas eliöstö ja erilainen eliöstö kuin muualla talousmetsissä, niin nämä pitää säilyttää, jos ne on pinta-alaltaan alle sen 2 hehtaaria. Anne täältä huutelee, että on 4 minuuttia aikaa. Oi, että menikö mulla niin paljon aikaa tässä? Voi, mä oon ollut aivan, no pannapa vähän vauhtia ja keskustellaan sitten enempi. No, tuossa on niitä yli 10 metriä kuruja ja jyrkänteitä. Ja nämä louhikot on tässä tämmöisiä harvapuustoisia, tämmöisiä kitumaan louhikoita, niin nämä on niitä metsälain kohteita. No, katsotaan sitten noita vesiensuojelujuttuja. Niin, no, metsätalous ei ole niin kuin hirveän iso kuormittaja, ravinnekuormittaja, mutta näitä kiintoaine- ja humuskuormituksia me kyllä ollaan metsätaloudessa aiheutettu. Että tuossa aina kun kaivetaan ojia ja tehdään uudistamistoimenpiteitä, missä maata muokataan, niin siinä kyllä niitä päästöjä lähivesistöihin aiheutuu, jos ne rajautuu vesistöihin. Ja joskus voi olla, että jos väärään aikaan puunkorjuuta tehdään, niin jälki voi olla tämän näköistä. Ja tämä on niin kuin ehdottomasti, niin tämä on jo niin kuin metsälaissa tämmöinen jälki, niin se on jo niin kuin rangaistavaa tämmöinen jälki, että me niitä tarkastuksia myöskin tehdään näitä korjuujälkitarkastuksessa, jos tämmöistä jälkiä löytyy, niin siitä saattaa tulla sakkorangaistuksia. No, sitten voi näihin alapuolisiin vesistöihin näistä ojituksista ja muista niin olla tämän näköistä jälkiä, että on kiintoaineet lähtenyt, joka saatuu sitten noille järvien rannoille. Ja tuossa näkyy näitä humuspitoista vettä. Toki tulee ihan ilman ojituksia ja muita, jos on paljon suoalueita, niin se vesi, joka niiltä luontaisestikin valuu, niin saattaa olla tämmöistä hyvin, hyvin ruskeaa ja humuspitoista. Tuossa oikealla näkyy, että siellä on sitten tullut ravinteita, että tuossa on joku pikkulimaska, mikä rehevöityy erittäin paljon, jos vesi on ravinnerikasta. Se on fosforipitoista vettä jostakin lähtenyt, niin se rehevöittää kyllä aika karmeasti noita vesistöjä. Ja aina noissa metsätalouden toimenpiteissä, jos metsä rajoittuu vesistöihin, niin se suojakaista pitäisi muistaa jättää. Vasemmalla on erittäin hyvin jätetty suojakaista johonkin järven rantaan. Tässä oikean puolessa kuvassa ei ole niinkään hyvästi, että ehdottomasti tuommoiseen paikkaan olisi pitänyt jättää vähän leveämmästi. Juuri ja juuri se saattaa sertifikaattien vaikutukset tai vaatimukset täyttää tuo, että siinä ehkä se 5 metriä on se minimi, mutta kun tuossa on tuommoinen rinne, niin ei tuo oikein hyvältä näytä, ja varsinkaan maisemapuolelta. Että jos tuotta matkailualan ammattilaisia, teillä on jotain kanottireittejä tuossa, niin eihän tuo nyt hirveän hyvä näkymä tuommoinen ole. Vesien suojelussa käytetään tuommoisia varsinkin kunnostusojitusalueella noita lasketusaltaita. Se pysäyttää semmoiset karkeammat aineet. Mutta jos on mahdollista käyttää tämmöistä suota pintavaloituskenttänä, niin siihen jää jo sitten ravinteetkin tuommoiseen.
Ja sitten jos on laajoja vanhoja ojitusalueita, joiden päästöjä halutaan parantaa, niin on tehty paljon tämmöisiä ihan kunnon kosteikkoja, avovesipintoja, ja niitä padotaan sitten tämmöisellä padolla, jossa se vesi seisoo, ja sitä voidaan tuota veden korkeutta säädellä. Erittäin hyviä lintualueita näistä tulee. Tai joskus voidaan sitten johtaa tämmöiselle suojelusuolle, jota ympäröivät ojitukset on kuivattanut, niin voidaan vähän niin kuin palauttaa sen tilaa, että jos niitä sieltä talousmetsistä voidaan laskea näitä vesiä sitten tuonne suojelusuolle. No se lahopuusto on sitten, mikä talousmetsissä on niin kuin se minimitekijä, että siitä on puhuttu nykyään paljon, että niitä on tuhansia lajeja, jotka tarvitsee tuota lahopuuta. Toki ne on semmoisia hyvin pieniä ja huomaamattomia jäkäliä, sammalia, hyönteisiä, mutta kukaan ei tiedä, että mikä niiden merkitys sitten loppujen lopuksi on tässä koko luonnon kiertokulussa. Saattavat olla erittäin tärkeitä joku pieni hyönteinen. Niin tämä on se, että tämä pitää niinku huomioida. Tämä on tärkeä asia. Ja aina hakkuissa pitää, aina on ohjeet, että kaikki lahopuut pitää niinku jättää sinne metsiin. Ja koitetaan sitten siinä korjussakin, on aina ohjeet, että ei koneella ajeta niiden päälle, niiden maassa olevienkin lahopuiden päälle. Että jos ei muuta, jos siellä on paljon puuta, niitä pitäisi vähän niinku siirrellä koneella pois eestä, ettei niitä pirstota. Ja jos niitä lahopuuta ei siellä ole, niin tehdään sitten vaikka näitä tekopökkelöitä, että näitäkin on nykyään näkyy aika paljon noissa leimikoissa. Ja varsinkin tämmöiset lehtipuutekopökkelöt, tämmöinen 2-5 metrin korkeudelta katkaistaan puut ja jätetään lahoamaan, niin esimerkiksi nyt viime aikana tuo hömötiainen on aika lailla harvinaistunut, niin se on sen takia, kun se ei löydä, se tykkää itse tehdä semmoiseen lahopuuhun kovertaa koloja. Nämä tekopökkelöt aika nopeasti lahoa ja tuohi pitää ne pystyssä, niin ne on oikein hyviä esimerkiksi tälle hömötiaiselle. Se kaivertaa niihin pesiä ja sillä lailla voisi runsastua, jos näitä jätetään metsiin. Ja niin kuin tuossa jo Matti viittasi siihen lahopuun jatkumoon, se tarkoittaa tätä, että kun joku puu kaatuu tuonne maahan, ja se siitä pikkuhiljaa vuosien saatossa lahoaa ja lahoaa ja lahoaa ja loppujen lopuksi siitä joku tuommoinen pieni kumparen näköisellä. Ja jokaiselle tälle lahopuuastelle on oma eliöstönsä ja hyönteislajistonsa, joka näissä elää. Ja yleensä ne vahinkohyönteiset, ne ytimennävertäjät ja kannakuoriaiset, niin ne on ihan niissä ensimmäisissä lahopuuvaiheissa, kun kuori on vielä puussa kiinni. Ja sen jälkeen nämä, mitä ötököitä näissä asuu, niin ne ei ole sille kasvavalle metsälle enää vaarallisia. Ja säästä puustosertifikaatit vaatii, että jokaiselle hakkuualalle pitää jättää. PEFC-sertifikaatti esimerkiksi vaatii, että 10 puuta hehtaarille pitää jättää sinne säästöpuuta, joka jätetään lahoamaan. Tässä muuten näette niitä, että tässä on jätetty näitä tekopökkelöitä, on jätetty näitä lahopuita tänne, niitä on tuolla maassa. Ja tuohon sitten jätetty vielä se sertifioinninkin vaatimaan sitten se säästöpuuryhmä. Mieluiten jätetään ryhmiin kuin yksittäisiä puita. Jonkun hienon puun voi jättää tietenkin yksittäin. Ja myöskin nämä säästöpuut pitäisi jättää niin myöskin kasvatusmetsiin harvennuksessa. Että tässä on semmoinen hieno haaparyhmä. Haapa on ehkä arvokkain puulaji monimuotoisuuden kannalta. Siinä elää monennäköisiä eliöstöjä, sammalia, hyönteisiä. Niin aina hyvä, jos tämmöisiä haapoja ja haaparyhmiä jätetään. Ja tuossa on jätetty hyvin tuommoinen haaparyhmä. Ja sitten tuo jo taimikohoidoissa ja muissa voi jättää semmoisia, että ei raivata kaikkia, vaan jätetään tämmöisiä pieniä riistatiheiköitä, jänikset ja metsäkanalinnut. Ei ne tarvitse olla kuin muutama 4 metrin suuruisia, niin se jo riittää niille linnuille. Ja niitä ei tarvitse, jossa Kemera, niin kuin taimikonhoitoonkin saa valtioavustuksia, niin niissä on maininta, että sinne voi jättää näitä pieniä näitä riistatiheiköjä, eikä niitä tarvitse vähentää siitä pinta-alasta, siitä hoitopinta-alasta. Ja sekametsäthän on niin kuin kestävämpiä aina kuin semmoinen yhden puulajin metsiköt, että jo taimikonhoidossa ja muissa suositellaan, että jätetään sitä lehtipuusekoitusta ja muuta. Että jos siihen metsään iskee joku tuho, joku ytimennävertäjä, joka on erikoistunut kuuseen tai mäntyyn, niin jos siellä on useampia eri puulajeja, niin ainahan se silloin säästyy paremmin. Ja yleensä tuommoinen lehtipuusekoitus metsässä niin parantaa sen maaperänkin laatua
ja ravinteisuutta muutenkin. Et on olemassa sitten tuommoinen, nämähän pitäisi aina ottaa joka metsätoimenpiteessä huomioon tämmöiset jutut, mutta sitten on myöskin ihan tuommoinen kehitetty tuommoinen, mikä mulla liitteessä tuossa on, niin metsänomistajaa varten ihan, että voi täyttää siinä, kun suunnitellaan sitä hakkuuta tai muuta toimenpidettä, niin ihan tämmöisen listan pitäisi löytyä tuolta Metsäkeskuksen nettisivuilta. Että voi niin kuin ihan tämmöisen vapaamuotoisen listan tehdä sille toimijalle, firmalle tai sen työntekijälle, että sovitaan joistakin tietoista. Jos vaikka taimikonhoitoa tehdä, niin tähän voi ruksata, että mitä se metsänomistaja haluaisi, että miten otetaan paremmin huomioon. Tai hakkuissa sama homma, jos haluaa, että säilytetään riistatiehköjä ja siitä varmasti kunnolla se menee perille sinne, niin voi tämmöisen listan täyttää. Kyllä, että en tiedä kuinka paljon mä nyt ylitin aikani, mutta siinäpä se oli sitten. Ja toivottavasti nyt teille tuli joku mielipide siitä, että onko tämmöiset talousmetsissä riittäviä keinoja ja voisiko sitä metsätaloutta harrastaa ja samalla sitten huolehtia metsien monimuotoisuudesta ja kuinka hyvin. Olisi mielenkiintoista kuulla siitä teidän mielipiteitä. Kiitoksia. Kiitos Juha. Tosiaan otetaan sitten loppukeskustelussa mielelläänkin voitaisiin keskustella tämmöisestäkin asiasta. Meillä seuraavaksi olisi sitten Jaana Elo tuolta Kamparsin luomutilalta. Jaana kertoo meille, että miten ne luomusertifioidut metsät voi olla osana matkailua. Olepas hyvä Jaana. Kiitos. Ja kuuluuko mun ääni? Ja näkyykö hyvin. Esitys? Hyvin kuuluu ja esitys näkyy. Hieno juttu. Eli kiitos kutsusta tulla puhumaan luomumatkailun seminaariin ja oli erittäin mielenkiintoista kuulla tuossa noin edelliset puheenvuorot myöskin näistä metsänhoidoista ja suojelullisista asioista, kun itse aina metsänomistajanakin törmään useasti siihen, että aina ajatellaan, että luomusertifioitu metsä on sama kuin hoitamaton metsä ja tosiaan tämä metsähoidollinen, niin kuin ei maatalouskaan, ei ole niin mustavalkoista, että on paljon erilaisia tavallaan valittavia asioita siellä ja silti voidaan tehdä niin kuin metsää suojelevia toimenpiteitä ilman että tavallaan jätetään hoitamatta sitä. Eli minua pyydettiin kertomaan tosiaan luomusertifioitujen metsien hyödyntämisestä osana myöskin matkailua ja tässä ensimmäisessä kalvossa kuvassa, niin tässä on norjalaisia viljelijöitä, jotka muutama vuosi sitten olivat meillä tutustumassa luomutuotantoon ja myöskin sitten luomusertifiointiin metsäalueella. Ja tämä on otettu silloin sitten tämmöinen yhteispotretti heidän viimeisenä päivänä. Eli minä olen Jaana Elo, Kamparsin luomutilan emäntä. Ja olen tilanemäntä ja osallistun sekä maatilan töihin, mutta myöskin sitten otan osaa myöskin meidän metsänhoitotöihin täällä tilalla. Toimin myös Luomuliitossa luomuelintarike sekä luomukeruun asiantuntijana ja myöskin sitten olen luottamustoimena tuolla MTK:ssa erikoiskasvivaliokunnassa ja nykyisen MTK-luomun puheenjohtajana. Mä olen myöskin yrittäjä ja yritykseni koko palvelut tekee koulutusta ja konsultointia sekä maatalous että sitten myöskin tähän elintarvikejalostustoimintaan. Eli mulla on myöskin historia tuolta luomuvalvonnan puolelta, vanhasta elintarvikevirastosta sekä Evirasta ja myöskin lainsäädännön parista maa- ja metsätalousministeriöstä. Ja olen sieltä hypännyt pois sitten
tästä virkamiesurasta hiukan toistakymmentä vuotta sitten. Olin myös aiemmin kymmenisen vuotta komission palveluksessa asiantuntijana tuolla muissa maissa kouluttamassa ja en ole päivääkään katunut sitä, että olen enemmänkin istun tiukasti täällä maaseudulla, jos näin voi sanoa, ja varsinkin metsässä. Kampasin luomutila on ollut luomussa vuodesta 2014 asti, ja tila sijaitsee Varsinais-Suomessa, ollaan täällä Karunassa, tämä kuuluu Sauvon kuntaan, ollaan merenrannalla, meiltä on muutama kilometri tuonne Kemiönsaaren sillalle, ja sieltä alkaa sitten se Turun saaristo. Kampasin luomutila on pääasiallisesti ollaan viljatila. Meillä on luomuviljaa, pääasiallisesti viljellään kauraa, vehnää ja ohraa ja myöskin välillä härkäpapua. Mutta sitten meillä on vähän vuosista riippuen myöskin sitten 10-15 hehtaaria myöskin sitten puutarha- ja avomaaviljelyä. Meillä on varhaisperunaa ja sipulia, mansikkaa ja hernettä muun muassa viljelyksessä. Meillä on myöskin tosiaan, otin ensimmäinen Varsinais-Suomessa, jotka sertifiointiin myös metsämme luomuun. Me ollaan nyt tehty tässä vähän kauppoja ja meillä on nyt kaiken kaikkiaan tällä hetkellä vähän yli 220 hehtaaria luomusertifioitua kerualuetta. Ja metsistä me hyödynnetään tietysti marjat ja sienet, mutta myöskin sitten kaupallisessa mielessä myöskin sitten näitä muita ei-jokamiehen oikeudella kerättäviä, niin kuin kerkät ja männynneulaset ja myöskin villiyrttejä sieltä. Ja nämä luomusertifioidut metsät, niin mä aina sanon, että sieltä pitäisi osata kokonaisvaltaisesti hyödyntää, niin kuin avauspuheenvuorossakin kuultiin, että pitäisi nähdä muutakin kuin pelkästään ne marjat ja sienet ja mahdollisesti ne keruutuotteet. Ja kun tämä on tosiaan valvottua tuotantoa, niin se tarkoittaa, että myöskin tietysti tähän liittyy kustannuksia. Ja samoin niin meillä, kun siinä alussa myöskin kuultiin, että luomutarkastus tehdään yhtä aikaa sekä pelloille että metsälle. Meillä on ihan sama tilanne, eli tarkastus tehdään samaan aikaan kokonaisvaltaisesti. Ja valvonnan kustannuksille katetta täytyy tietysti sitten pystyä hyödyntämään. Ja jos mä ajattelen, että meillä viime vuonna meidän valvontakustannukset oli 464 euroa, joka piti sisällään sitten tosiaan 2 tunnin tarkastuksen ja sitten sen vuosittaisen valvonnan perusmaksun, mutta myöskin sitten lisäksi oli sitten yksi tämmöinen poikkeuslupahakemus. Mutta jos ajatellaan, että 2 tuntia meni tämmöisen alueen tarkastamiseen, tai oikeastaan ei mennyt sitä 2 tuntia, vaan se oli vaan sitten pyöristetty lasku 8 tunniksi, niin aika helposti sille kyllä katetta kyllä löytyy. Ja miten me ollaan sitten sitä monipuolisesti tavallaan sitten tuotteistettu ja hyödynnetty, niin meillä on tosiaan kesäisin toimii tilakuoti, ja sen tilakuodin yhteydessä kesäkahvila, me ollaan päivittäin auki. Me myydään oman tilan tuotteiden lisäksi oman maakunnan luomutuottajien tuotteita, eli siinä mielessä ihan kun on oikeaa luomulähiruokaa, eli meiltä saa puodista sitten ihan lihajalosteita ja myöskin Saloniemeriitan juustot on meille ja monipuolisesti. Eli jos me ajatellaan, että Sauvon kunta on aika pieni kunta, meillä on 3000 vakituista asukasta, niin tämä on semmoinen mökkiläisten kunta, eli kun kesä tulee, niin täällä on yli 10 000 asukasta, eli meillä on vapaa-ajan asuntoja enemmän kuin niin sanottuja pysyviä asuntoja. Ja he ovat myöskin sitten nämä niin sanotut mökkiläiset vapaa-ajan asukkaat, niin ovat myös meidän tilapuoden ja kesäkahvilan vakituisia asiakkaita. Ja halutaan palvella sillä tavalla tosiaan, että saa monipuolisesti kaikkea, ettei tarvitse lähteä kirkonkylästä hakemaan mitään. Ja varsinkin kun meillä on paljon saarissa myöskin mökkiläisiä, niin heille ei ole mahdollistakaan lähteä kirkonkylästä hakemaan. Mutta kaikkea sellaista myydään, mitä itsekin sitten syödään. No, tilauksesta sitten meillä onnistuu myöskin saada materiapalvelut. Eli meillä käy vierailuryhmiä ja muuta, niin heillä on mahdollisuus tilata myöskin niin kuin materiapalvelua lounasta,
mahdollisesti retkievästä metsään. Meillä järjestetään erilaisia koulutustilaisuuksia, pellonpienarpäiviä, tehdään yhteistyötä ProAgrian kanssa sekä myöskin Luomuliiton kanssa, joka järjestää myös meillä erilaisia koulutustilaisuuksia. Niihin yleensä just liittyy myöskin sitten nämä ateriapalvelutkin. Sitten on ihan puhtaita tilavierailuja, kokkiopiskelijat vuosittain käyvät tutustumassa, että mistä se ruoka oikein tulee, kun se ei tule sieltä tukusta, vaan se tulee pellolta ja se tulee metsistä. Samoin meillä on sitten tämmöisiä hyvinvointipalveluita, joita on yhdistetty tänne luomusertifioituun metsään ja myöskin sitten majoitusta ja sitten tätä matkailua. Ja jos me nyt oikein mietitään, että mitä se, niin kuin se matkailu sitten on, niin matkailuhan on oikeastaan hyvin monimuotoista, eli se on sitä pois päivittäisestä joko ihan työympäristöstä tai sitten poistumista siitä päivittäisestä asuinympäristöstä. Ja useinhan tämä just niin sanottu tämä matkailu, niin sehän liittyy just joko siihen vapaa-aikaan tai sitten mahdollisesti työhön. Eli matkailua on todella monimuotoista ja sitä voi sitten myöskin hyödyntää näitä luomusertifioituja metsiä siinä. Eli just esimerkiksi luomukoulutukset on paljon mukavampaa saada koulutusta aidossa ympäristössä kuin istua jossain salissa kuuntelemassa. Eli meillä tosiaan järjestetään näitä erilaisia luomukoulutuksia joko oman yritykseni kautta tai sitten meidän yhteistyötahot järjestävät meillä täällä. Sitten on myöskin yritykset tulevat tänne luomusertifioituun miljööseen pitämään omia sisäisiä koulutuksia tai mahdollisesti esimerkiksi tämmöisiä työhyvinvointipäiviä. Sitten meillä järjestetään myöskin kursseja, eli villiyrteistä ja sienistä. Tässä tehdään yhteistyötä myöskin sitten paikallisten marttojen kanssa, mutta myöskin Prahea on sitten järjestänyt villiyrttikursseja sillä tavalla, että me tarjotaan tilat ja metsät siihen ja he kustantavat sitten kouluttajan, ammattitaitoisen kouluttajan sitten paikan päälle. Ja tilaisuudesta riippuen sitten ne voi kestää 1-3 päivään. Hyvin yleisiä on semmoiset, missä ollaan ihan koko päivä aamusta iltaan tai sitten mahdollisesti ollaan myöskin yövytään sitten, mutta riippuu sitten siitä vähän porukasta ja porukan niin kuin tarpeista myöskin. Ja hyvin useasti sitten, jos ajoittuu kurssit ja tämmöiset kokoukset esimerkiksi siihen aikaan, jolloin sitten päästään tekemään juhannusvihtoja, vastoja, niin se on sitten kuullut osana siihen tietysti, että luomusertifioidussa koivikossa käydään tekemässä omat saunavihdat. Meillä on myös myynnissä sitten näitä luomusertifioituja saunavihtoja sitten kesäaikaan. Se on hyvin suosittu myöskin tämmöinen tuliaiskukkanen mökeille, kun mennään kyläilemään. Ja sitten myöskin on pakastettu ja se on sitten tietysti sinne joulumarkkinoille ihana tuore saunavihta sitten joulukukkasen on mukana, mukava viedä tuliaiseksi. Monenmoista matkailua, eli se voi olla myöskin tällaista lähimatkailua. Tuossa on yläkulmassa on Paimion kaupungin sivistystoimi. Viime keväänä kävivät tutustumassa meidän Sauvon uuteen kouluun ja samassa yhteydessä sitten pitivät tämmöisen lähimatkailu-iltapäivän ja pyörähtivät myöskin sitten meillä tutustumassa ja kuulemassa luomusertifioidusta metsästä ja myöskin sitten nauttivat iltapäiväkahvia. Ja kaikki, mitä meillä tarjotaan sitten, niin myös tehdään niin kuin näistä omista tuotteista tai sitten mahdollisesti oman maakunnan luomutuottajien tuotteista. Samoin nyt on tämän koronapandemian myötä korostunut tämmöiset vähän ehkä uudet asiat, esimerkiksi tämmöinen kasvivärjäys on voinut kiinnostamaan enemmän, ja meillä on tämä myöskin luomulampuritila tässä lähellä, joka toimittaa myös tuonne myssyfarmille myssyihin villa ja muuta, niin ovat myös sitten kiinnostuneet ja innostuneet siitä, että nimenomaan saadaan luomusertifioita alueelta myös sitten näitä kasveja ja sieniä, joilla värjätä sitten villalankoja. Ja samoin sitten meillä on tehdään tuon Lidian
maatalousoppilaitoksen kanssa sillä tavalla yhteistyötä, että meillä on ollut esimerkiksi heidän ponit kesällä täällä hoidossa. Meillä on muuten omia eläimiä vähän niin kuin lasten iloksi. Meillä on lampaita ja kesäkanoja, mutta sitten meillä on myös nämä Livian ponit ollut täällä hoidossa ja myöskin sitä kautta sitten poiki tällainen uusi yhteistyö. Eli siellä Liviassa, kun on tämmöinen luonnontuotealan koulutusta, niin he käyvät sitten keräämässä meidän ihanat rikkaruohot, eli voikukat, ja he tekevät tämmöistä luomukosmetiikkaa niistä sitten siellä koululla. Ja kukaan ei ollut koskaan pahoillaan, jos voikukat joku käy vielä keräämässä pois ja vielä siitä saa vähän rahaa. Siinä on sitten alakulmassa on joulukuusia myyvä Seppo Katajainen, joka on tässä meidän lähellä asuva luomuviljelijä, ja hänellä on myöskin sitten luomukuusia siellä myöskin kasvamassa, ja samalla tavalla kuin meilläkin sitten joulusin myydään näitä luomujoulukuusia, niin samalla tavalla niin sitten kylällä löytyy toinenkin luomujoulukuusien myyjä, ja Sepolla on vaan semmoinen erilainen tyyli myöskin kasvattaa sitä, eli hän ei koskaan kaada sitä sieltä alhaalta asti sitä kuusta, vaan noin vähän semmoista vyötärön korkuudelta, ja sitä kun se lähtee kasvattaa uutta, niin hän niistä sitten koulun myöskin uusia pikkukuusia, että en ole muilla semmoista tavannut tämmöistä niin sanotun jatkuvan kasvatuksen idea. Meillä on myöskin tosiaan myydään näitä sitten kuusia sillä tavalla, että kesällä voi asiakkaat käydä, kun ei ole ainakaan lunta eikä liian kylmä, niin voi käydä valkkaamassa sieltä alueelta, mistä tulee seuraavana vuonna sitten mahdollisesti voi kaadetaan kuusia, niin voi käydä valkkaamassa ja merkata sen ja sitten joulun alla joko tullaan perhe kanssa retkeilemään ja matkalle maalle hakemaan joulukuusta tai sitten mahdollisesti me toimitetaan se sitten heille tilauksesta. Eli sekin on tämmöinen yksi pieni juttu, se, että päästään niin kuin itse hakemaan se uusi sieltä maalta, ja sitten se luomusertifiointi antaa siihen sitä lisäargumenttia. Sitten me ollaan myöskin mukana Luken erinäköisissä tutkimuksissa. Siinä on alakulmassa semmoinen kuva, kun Luken tutkijat olivat meillä tutkimassa tätä luonnon monimuotoisuutta ja myöskin sitten näitä peltojen matomääriä niin samalla sitten myöskin aina joka kerta, kun meille tulee joku uusi tutkimusryhmä, niin myöskin sitten kerrotaan siitä, että millaista on sitten myöskin luomusertifioidut metsät ja mitä sieltä voi sitten saada kaikkea. No sitten tosiaan sinne luontoon, varsinkin nyt koronan myötä, niin on myös enemmän ja enemmän tullut tämmöistä hyvinvointipalveluiden tuottamista. Meillä on itsellä semmoinen hyvinvointipolku, ohjattu polku, joka on tehty yhteistyössä itse asiassa Metsäkeskuksen suunnittelijan kanssa muutama vuosi sitten. Näitä polkujahan on sellaisia, jotka voi niin kuin itsekin kulkea, ja siellä on mahdollisesti jotain opaskylttejä, mitä missäkin kohdassa tapahtuu, mutta meillä nämä hyvinvointipolut on sellaisia, että ne on aina ohjattuja, ja se liittyy ihan siihen, että valitettavasti kaikki ihmiset eivät aina tiedä, kuinka metsässä kuuluu käyttäytyä ja muuta, niin sen takia me halutaan ne pitää sitten sillä tavalla niin kuin sillä tavalla vähän rajallisena. Tottahan toki metsään saa kuka vaan mennä, mutta näiden hyvinvointipolut, niin nämä on aina semmoisia ohjattuja. Sitten me tehdään yhteistyötä tuon Sinun piste hyvinvointipalvelun kanssa, joka on hyvän ystäväni perustama, eli me ollaan nyt saatu myöskin, meillä on metsäjoogaa ja joka on erittäin rauhoittavaa just jossain sammaleen päällä. Se on ihan erilainen miljö kuin joku sali. Samoin on mahdollisuus tämmöisen rumpupiiriin, eli tämmöisen meditaatio tai oikeastaan voi sanoa tämmöiseen rauhoittumiseen ja tämmöiselle hyvän mielen ja myöskin oman hyvinvoinnin parantamiseen. Samoin on tämmöinen äänimalja meditaatiopalvelu, ja sitä kautta sitten myöskin on niin kuin mahdollisuus esimerkiksi saada tämmöinen hyvinvointipolku ensin
käydään sellainen ja sen jälkeen sitten on esimerkiksi hieronta, ihan tämmöinen normaali hieronta tai sitten on myöskin sitten intialaista päähierontaa tarjolla ja energiahoitoa. Energiahoitoja, nämä on semmoisia hyvin suosittuja sitten pakettina just nimenomaan esimerkiksi kun puhutaan työhyvinvoinnista, niin useasti jos valitaan jotain tällaista hyvinvointiin liittyviä asioita siihen sitten samaan. Eli jos ajatellaan yleisestikin tämmöisiä kaikkia ryhmiä ja vierailuja, niin ne on aina sitten tämmöisiä räätälöityjä hinnoitellaan sen mukaan sitten, että miten kukakin ryhmä ja, tai ihmiset haluavat, että on myös ihmisiä, jotka haluaa yksin sen kaiken ja sitten on tietysti näitä porukoita sitten, mutta tärkeintä on se, että se saadaan rakennettu jokaiselle semmoiseksi mieluisaksi ihan ruokailua myöten, että onko se ruokailu sitten siellä metsässä vai onko se sitten mahdollisesti tässä talolla. Meillä on pienimuotoisesti mahdollisuus tosiaan tarjota myös majoitusta. Eli metsässähän esimerkiksi partiolaiset, joiden kanssa tehdään yhteistyötä, niin leiriytyvät aina omissa teltoissa. Siinä ei ole niin kuin tämmöistä henkimäärärajoitusta tietenkään. Mutta sitten meillä on tilan päätalossa, kun lapset ovat maailmalla, niin on sitten tosiaan majoitusmahdollisuuksia. Majoitusmahdollisuuksia. Meillä on pihalla on kesäaikaan käytettävissä tämmöinen piha-aitta ja samoin niin kuin saunakammari. Ja sitten meillä on rannassa on erillinen sitten sauna ja siellä on myöskin mahdollisuus tämmöiseen mökkimajoitukseen. Ja toi kuva, mikä tuossa alhaalla on, niin se on otettu viime kesänä, kun meillä oli tuolta Pohjanmaalta oli 13 luomumaidon tuottajaa täällä tutustumassa ja myöskin vierailemassa. Eli myöskin pienimuotoista tämmöistä majoitusta pystytään sitten tarjoamaan, mutta useasti tosiaan niin kuin sanoin, niin tämmöiset matkailut saattaa olla ihan tämmöisiä yhden päivän retkiä myöskin. Ja me ollaan aktiivisesti myös mukana tämmöisissä valtakunnallisissa tapahtumissa. Eli Suomen luonnonpäivä vietetään siellä elokuussa. Tänä vuonna se on 27. päivä. Ja samoin sitten lähiruokapäivä, eli vanha osta tilata päivä on sitten syyskuussa. Ollaan näissä mukana. Syyskuun päivähän ajoittuu meillä esimerkiksi aika hyvin siihen sadonkorjuutapahtumaan. Ja se on enemmänkin ehkä sellainen päivä sitten, jossa houkutellaan niin kuin kaupunkilaisia maalle ostoksille. Ja siinä päivässä me ollaan useasti tehty vähän tämmöistä markkinatapahtumaa, eli meillä on myöskin tuossa näkyy kuvassa esimerkiksi lähellä oleva luomu Hereford-tila, niin he ovat grillaamassa ja myymässä omia tuotteitaan sitten siinä päivän aikana. Ja tässä sitten aina erinäköisiä tapahtumia, lapsille poniajelua ja yleisesti niin kuin maaseutua tuodaan esille. Mutta myöskin meillä on siinä ollut sitten 4H-nuoret tehnyt tämmöisen niin kuin luontopolun, jossa on pieniä tehtäviä vähän isommille ja pienemmille, eläinten tunnistuksia ja tällaisia. Mutta tuo Suomen luonnonpäivä on ehkä sellainen isompi just, mikä on nimenomaan painottu meillä niin kuin tuonne niin nimenomaan tuonne luonnon puolelle ja noihin metsäalueisiin. Ja partiolaiset tosiaan on meillä aktiivisesti mukana. Viime vuonna esimerkiksi partiolaiset olivat tekemässä lasten kanssa linnunpönttöjä ja niin, että jokainen sitten kävijä sai sitten oman linnunpöntön mukaan. Me tilana sponsoroidaan sitten nämä rakennusmateriaalit ja partiolaiset sitten ovat sitten tavallaan siinä avustamassa sitä. Ja viime vuonna tosiaan nuorin pöntöntekijä oli tämä 2-vuotias nuori mies, joka tässä kuvassakin on. Sitten tuossa näkyy, ollaan sieniretkellä, nämä on 4H-lapset ja nuoret sitten meillä metsässä sienestämässä just. Ja samoin niin kuin jos on jotain marjastusta ja muuta, niin voidaan sitten järjestää tämmöisiä yhteisiä tavallaan retkiä sinne metsään. Niin kuin sanoin jo tuossa alussa, niin se ei tarkoita, että se olisi hoitamaton metsä, se luomumetsä. Meillä kun tehdään hakkuita, me tehdään suoraa kauppaa Metsägruppin kanssa ihan siitä syystä, että me halutaan, että meillä tehdään metsätyö
talviaikaan. Ei tarvitse miettiä mitään kantojen käsittelyasioita. Se on helpompaa, mutta ennen kaikkea me halutaan se sen takia, että me halutaan säästää metsän pohjaa, että mitä se sitten talvisaikaan, kun on sydäntalvella, kun on ainakin, vaikka meillä ei olisi lunta, niin on jonkun verran kuitenkin jäässä, niin se säästää sitten sitä aluskasvillisuutta. Aluskasvillisuutta ja meillä on monen vuoden kokemukset niin kuin heidän kanssaan, että nimenomaan he kunnioittaa sitä, että halutaan niin kuin säästää ja niin kuin myöskin sillä tavalla tukea sitä luonnon monimuotoisuutta, että järkevästi ja ajatuksella myöskin tehdään sitten niitä harvennuksia ja mahdollisia päätehakkuita siellä metsässä. Ja sitten kun noihin tulee nämä, niin kuin tuossa Anne mainitsikin, että jos joudutaan tosiaan istuttamaan uusia taimia, se tarkoittaa, että ne on tavanomaisia, ja silloin nämä alueet siirtyy sitten siihen 3 vuoden siirtymäaikaan, mutta eihän siellä mitään yleensä kyllä siihen aikaan olisi edes kerättävistäkään, että siinä mielessä se on aika luonnollinenkin se siirtymäajan odotus. Ja kaikki heinän torjunta, mikä siellä sitten tehdään, niin meillä tehdään mekaanisesti se sitten. Eli ei ole mahdollista käyttää siellä sitä kemiallista torjuntaa, eikä oikeastaan halutakaan, että halutaan mieluummin se hoitaa sillä tavalla. Ja se, mikä mä aina sanon, kun puhun yleensäkin niin kuin metsänomistajille tai myöskin luomutilaisille, niin sanoisin näin, että ensinnäkin se, että meillä ainakin tämä luomusertifioidut metsät, vaikka sieltä ikinä mitään ottaisi myyntiin, niin on myös iso imakoasia. Se on niin kuin iso imakoasia koko tilan kokonaisuutta ajatella, mutta se, mikä pitäisi hyödyntää ja nähdä sieltä, niin tämä luomusertifioidun metsän niin kuin hyödyntäminen, niin se ei ole kiinni mistään vuoden ajasta, vaan sitä voidaan eri tavoin hyödyntää jokaisena vuoden aikana. Ja kyllä se tuo selvästi tämmöistä lisäarvoa kaikille maatilan toiminnalle. Mutta kiitos. Tällaista meillä täällä. Joo. Kiitos. Jaana, sulle tosi paljon. Nyt vähän kiertää tuo ääni. Joo. No niin, ei mitään, niin hyvää, kiitoksia. Ja tosiaan ennen kuin siirrytään tuohon keskusteluosioon, niin ehkä vähän voidaan kerrata tässä, että mitäs nyt sitten tänään ollaan tosiaan kuultu. Eli tosiaan Anni avasi tilaisuuden ja sitten minä kerroin tuosta, että miten niitä metsiä voidaan sertifioida luomukeruualueiksi. Sitten Matti kertoi meille noista erilaisista vapaaehtoisista metsien suojelun muodoista. Ja Juha kertoi meille talousmetsien luonnonhoidosta ja esitteli noita metsälain erityisen tärkeitä elinympäristöjä muun muassa. Ja sitten tosiaan Jaana kertoi meille, että miten hienosti noita luomusertifioituja metsiä voi tosiaan käyttää osana sitten matkailua. Ja nyt mä voisin ottaa ton tallennuksen pois päältä tässä vaiheessa, eli lopetan ton nauhoituksen.